Näin tää homma etenee. Vittu, kun vaan puutavaran vähyyttä, se tässä on ongelma. Eiköhän tämä tästä pikkuhiljaa. Lassa on kännis. En oo juonut kun kalja, että sokerit mä en laske, satana. Perkele. Kello on, mitä se on, 5:30. Kyllä se tästä syö parit kaljat otta siltavilkuun. Pitäisikö vetää viski? Ei tuu sateitakaan. Ei oo pipo liikaa eikä takkia housut. Nyt on hyvä keli, on liian kuuma. Joo, tällaista. Näin tää homma etenee. Kyllä siinä rupeaa pikkuhiljaa terassin poikasta tulemaan. Näin. Perkele. Lasso on ihan paskana. On tässä sittenkin kantanut lankkua ja näin. Kyllä siitä. Eikö tässä jonkunlainen terassi kehkeydy? Rappusetkin on jo siinä ja tää vaan myrkkyä pintaa vähättelee tilahoo. Näin. Tehdään niistä tarpeista mitä on, eli köyhän miehen tarpeista. Vittu, tää on kyllä hieno lankku, tällaista kun olet kaikki saat. Penkkitavara oikein. On. Vielä ne jotain lautasetkin oikein. Näin tää homma etenä. Kello on mitä, kellohan voi olla mitä vaan, mun Lassolla on maha paskana, varmaan syöpä ja kaikki, no se ei oo mitään uutta, mun Osta syö parit kaljat tänään, ei monta kaljakaan enää. Viskiikin oli, mut en juo. En juo viskiä tänään. Helmin. Parit kaljat ja siltä vielä kalja. Sitten kennoo katkolle. Näihin kuviin. Hyvältä tää näyttää. Nyt on vissi kaideprojektiin seuraavaksi. Joku naputtelee tossa vieressä mestari. Vittu, tää on muuten vitu jees. Tää on jees. Kyllä tästä jonkunlainen kuusti kehkeytyy. Näin. Satana. Lassi on jo kännis. Normaali lauantai. Näihin kuviin.